Onko vielä jotain, mitä meidän olisi hyvä tietää siitä tässä ennen kuin lähdetään toimimaan? Ei. Me koitetaan kertoa sulle kaikki, ja jos et ymmärrä jotakin, mitä mun pitikään tehdä, niin kysyt sitten vaan. Ja mikä koiran kutsumanimi on? Joko. Joko tai? Joo, yhtä. On vaan edelleen tolppana, saa tulla mun moikkaamassa. Terve Joko! Joko tai? Joko tai? Tuossa panta. Joo, katsotaan. Kireä tai löysä, kun näyttää vähän väljältä. Tää on tosi leveä panta ja tänne menee niin kyllä nämä pari sormea, mutta mä veikkaan, että jos laittaa seuraavaa, niin on Liikaa vähän. niin. No sit se on hyvä siinä. Joo, mennään siihen. Nyt se versees alta joku. Tää on hyvä. No niin, eli edelleen jatka kolman virkaa. Mitä se tämä on? Jes, hyvä. Mitä, eikö kello? Ihan puhas. Eikö annetut lelut kello? Tuohan mulle. Leikitään. Aivan. Mulle hihnakin, jos sä et anna sitä suosiolla. Kättelee vielä päätäänkin ottaa. Noin. Nyt. Pian kiinni. Pian kiinni. No mutta lujasti. Mutta lujasti. No niin. Vielä. Sä oot ovela kaveri. Ovela kaveri. Mä saan aina pyydystä. Eipä ruveta päästää irti. Kyllähän se siitä tykkää. Vielä kerran. Kerran vielä pojat. Joka kerta mä saan pyydystää sut sieltä. Jees, ota vaan keppi siltä pois. Irti. Hyvä. Sehän meni jo. Niin oli nätiksi vuoltu. Niin oli uusi hieno keppi. Ei oo enää. Nyt on muutama ja kuolema ja syöty. No niin, jatketaan sitten päästä vaan edelleenkin sinne. Lähdetään Sahankovisen mielenkiintoisella kelkalla. Ja tehdään silleen, että nyt kun sulla on tuo haju, ja tuossa on varmaan hajuja sillä paljon. Mä kerron sulle nyt mitä tehdään. Mennään siihen ja mä vien saman tien, niin se ei kerkiä kenties niin hajuihin upota. Eli mennään silleen, että kävelet ihan tämän narun vierelle, muutama metri tuosta narun päästä. Pysähdyt paikalle, ota tukeva asennon, pitkä hihna, mutta just silleen tavallaan niin kädet lähellä varttia. Just tolleen niin kuin nyt oot. Katot kelkkaa, et koiraa lainkaan, pelkästään kelkkaa. Saat sitten lisää. Hyvä, mennään. Otun vaan tän. Ja siihen se. Kehu koiraa. Nyt varo hihnaa, jos se kertaa just noin, että se ei semmoista. Saat liikkua, saat muuttua normaaliksi. Kehu koiraa ja esittele sille tätä kelkkaa. Katsoppa minkälainen juttu tää on. Niin sieltä voit näyttää lihaa. Noin, just, hyvä. Ja silitä koira. Joo, sillä on kanssa aika paljon noita mielenkiinnon kohteita. Hyvä. Näytäpä vielä kerran, katsotaan, että onko se nyt ihan täysin unohdettu, vaan kun nämä hajut viekö ne vaan sen. Mikä tämä on? Vau, hienosti. Mikä tämä on? Oi, vitsi kun hieno. Sitten lähtekää tonne, mistä kelkka tuli, pitkällä hihnalla. Koitat saada sen mukaan. Ei haittaa, vaikka sinne vähän
haistelee mennessä ja vaikka nostaa koipeikin, mutta yritte kuitenkin etenemään. Hyvä. Siitä ympäri. Ja kelkan ohitut silleen, että ihan kelkan vieressä ja koira mistä haluaa. Mennään. Ota vaikka tältä puolelle mennä. Tuli. Mennään. Joo, siinä on erittäin hyvä paljon. Tuli. Mennään. Selvä. No sit jatketaan. Saitkö jäädä siihen? Suoraan siellä. Käs, eläinkäs. Käänny tänne. Aivan oikein sanottu. Olipa taitava äijä. No kyllä oli hyvä. No joo. Noin juuri tehdään, kun joku hyvästää. Hyvä, mä varastan koko koiran. Sä menet toisen tuomarin tykö. Se varmaan tulee kutsusta sitten, kun katsoo. Vai menee jo hajuille? Voi olla, tai sit se ehkä menee moikkaamaan jotain. Joo. No lähdetään se, että se ei häiri kokonaan tontilta. Ei. Joo. Tässä oli joua. Ei nyt kyllä jouda. Hyvä. Siinä on hyvä. Noin. Joko? Tänne! Sille! Oikein vaan hakemaan. Oli tulossa. Mutta tuli pieni tähän hiertotien. Voit hinnan pidentää, kun se menee sun edelle. Ja tänne takaisin heti. Tänne. Hyvä. Juuri näin. Ja nyt sitten sä menet ihan samaa reittiä kuin äsken. Ja koiralla on oikeus mennä ihan missä haluaa. Kauempaa lähentää, haistaa tuota haalaria, ihan miten. Ja nyt kun ollaan tästä selvitty, niin tuolla on tynnyritellinen nuka
näy siihen, mihin saat tukevan jalansijan. Ja kävelkää tänne päin.